Haaparanta. Haaparanta neppi eteenpäin, Sinkkonen. Saako Ketterän ykkösketju tähän vielä jonkinlaisen paikan? Erän loppuun viritettyä Vehmas. Vehmaan purku jää matkalle. Sohimisen jälkeen Vilgili kiekkoon Vehmas. Kapteeni ei saa kiekkoa omalta alueelta sivuun. Nyt olisi Tuomolalla vetopaikkaa, Kilpi. Käden puolelta Werner Virtaselle torjunta. Kukkola ei siinä hirveästi se enempää ajattele. Ei muuta kuin silmät kiinni ja täysiä sinne päin. Haaparanta nyt sitten toiseen pään poikittain. Juhola, onko kiekko maalissa? Kyllä on! Ensin on paikka toisessa päässä. Sitä ei KV käytä, mutta Patrik Juhola käyttää. Patrik Juholalle kauden ensimmäinen. Salmela. Iskari. Haaparannalle syöttö tulee eteen. Markkula. Elvors hyvin tulee viivasta vastaan. Nyt Salmelalla vähän koukkua Markkulassa, mutta Salmela juuri oikealla hetkellä päästään sen irti. Sitten kamppailua. KV tulee tasoihin. Tomi Purmola maalin tekijänä. Purmolalle kauden toinen. Ketterä ei saa kiekkoa omalta puolustusalueeltaan sivuun ja maalin edustalla Purmola vahvin. Osumaan. Sarel. Rebenik. Sitten on jälleen paikkaa! Vieraat johtoon! Niko Lahtista ei kyllä kannata tuohon noin vapaaksi jättää. Verkko elähtää ja vieraat nopealla tahdilla johtoasemaan. Uran varrelta löytyy. Haaparanta, hyvä peli Repenikille ja sieltä tasoitus. Ukrainalaisen puolustaja iskee Vestisuran ensimmäisen maalinsa ja tuo Ketterän tasoihin. Loistava puolustuspeli Lahtiselta. Seppänen nyt olisi Kosmenossa vasemmalla. Mikä Seppäsen ratkaisu? Kekosille 3-2! Tsekki nuorukainen lyö. Tamperelaiset uudestaan johtoon. Tuomola. Tuomalla tuo kiekon alueelle, Lipiäinen irtoaa, Nyttylä irtoaa maalitaan. Ketterä ottaa kuudennen kenttäpelaajan jälleen, Seppänen kuitenkin pääsee kiekkoon, Seppänen purkaa keskialueen puolelle. Haaparanta. Keskialueella on ahdasta, hän levittää toiselle puolelle, Mäkisen alavan kautta kiekko tulee hyökkäysalueelle. Sitten tulee purku omasta päästä 4-2! Sivallus omasta päästä ja KV on ottamassa sitä neljättä peräkkäistä vieras voittoaan. Janne Seppänen. Markkula, vieläkö tulee yksi tyhji tolpassa kilahtaa. Markkula ei saa siitä maalia tehtyä. Se olisi ollut hänelle kauden ensimmäinen. KV ottaa me. Ottaa 4-2 lukemin. 3 vieraspistettä mukaan Tampereelle. Ketterälle toinen peräkkäinen tappio. KV:lle sitten voitto tuon keskiviikkoisen kotitappion jälkeen. Ja Werner Virtanen, 2 aloitettua peliä, 2 voittoa. Kyllä maalivahtiosasto KV:lla tähän alkukauteen on ainakin kunnossa.